Liisa Luonua, tulit vapaaehtoiseksi Salibandyn MM-kisoihin, mikä herätti mielenkiinnon. No, mulla on aikaisempaa kokemusta jääkiekon MM-kisoista ja Sveitsistä viime vuodelta ja sitten on ollut Karjala-turnauksessa vapaaehtoisena ja myöskin rakkauslaji totta kai, eli tämmöiset jutut ja sitten harrastaa itse salibändiä, niin se oli myöskin yksi suuri houkutin. No, kisoilta odotan tietenkin mukavaa yhdessäoloa, uusien ihmisten tapaamista ja ennen kaikkea sitten hirveästi tsemppiä Suomen joukkueelta ja menestystä. Mikä roolisi on sitten kisojen aikana? No, mä tuun olemaan nämä mediatiimissä mukana, eli varmastikin toimittajien kanssa parissa pyöriä täällä ja valokuvaajien kanssa ja opastaa heitä ja pyrkii olemaan sitten heidän apunaan kaikessa mahdollisessa, mihin he mua tartteekaan. Erittäin iso tapahtuma tulossa. Jännittääkö vielä yhtään? Pikkasen, kyllä, ehdottomasti, mutta varmasti mieletön kokemus. Eli odotan ihan mieletöntä tapahtumaa. Tiina Koponen, mistä syystä lähdit mukaan? Mulla on myös paljon kokemusta aiemmin noista vapaaehtoiskisoista ja mä tykkään olla niissä mukana. Sieltä saa niin paljon kaikkea uusia kokemuksia ja tapaa uusia ihmisiä ja saa sitten uusia ystäviäkin niitä siitä kautta. Mikä sinun vastuualueesi on kisoissa? Mulla on kisa-info vastuualueena, joo. Kuinka paljon jo tiedät tulevasta pestistä, mitä se sisältää? Ei sinänsä, en ole aiemmin kisa-infos ollut kyllä töissä, mutta mulla on enemmän ollut tuommoista joukkoja, opastus ja tämmöisiä tehtäviä. Sinänsä en vielä tiedä kovin paljon, mitä tulee olemaan, mutta... Varmasti, ja nyt kun ensimmäistä kertaa kokoonnutte tässä yhteydessä täällä Hartwall-areenalla, niin joku alkaa jännittämään itse kisat. No, ehkä vähän siihen vielä kuitenkin niin paljon aikaa ja paljon kaikkea muutakin tapahtuu ennen niitä, mutta kyllä varmasti innolla odotan ja varmaan sitten lähempänä kisoja ehkä ruvetaan jännittämäänkin enemmän. Onko ollut vielä muita tapaamisia vai onko tämä kokonaisuudessa ensimmäinen tapaaminen? Tämä on ensimmäinen, joo. Ei ole aiemmin ollut muita näiden kisojen osalta. Mä luulen, että niitä varmaan 2-3 tapaamista vielä ennen kisoja. Että varmasti sitten kaikki menee hyvin siellä.